Moi, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään me kuvataan, tai siis me kuvaan, joo. Mutta me kuvataan vähän aikaa. Mulla ei toimittaa näyttää. Sitten me pelataan vaan jotain peliä. Siis kello on nytten 28. Eli ei ole. Mä olen mun avatarin. Mä oon täällä. Aamulla. Ymmärrän siitä. Mä olin vähän sekaisin, kun mä kerroin. Voin vähän näyttää vaikka avatarijuttuja teille. Sekainpäin. Ei mulle kyllä. Sitä ei. Ei. Mulla on jo. Tää. No aina välillä vai? Apua. Kiitos aina. Tää. Näin sitä mun juttuja. Sen täältä katsoa. Mä en käytä näitä ilmassa. Mä voitais tehdä mulle. Jos me tehtäis. Tois ehkä tää. Ja siihen. No olis varmaan aika kivat. Eikö tähän kuulu nää? Pois. Mä oon miettinyt tätä. Udah kayak berapa lagi mas? Oh ya. Tää on aika.
Avatar. Varmaan maailta vielä. En ole. Olisin nyt tykkäävä niitä pirustutteleista jengaa. Mutta siihen, jos me saadaan 10 liikkeä täyteen, siihen myös kuuluu, että päästä mukaan videolle. Ehkä sinä päivänä. Silti. Apua. Eli nyt mä siis kuvaan teille tällä videolla. Joo. Ja mitä hetken ottaa. Mä tulee mun daidon. Puolella. Voin tanssia läpi. Okei. Tää oli se Luxlife. Hämmenä oli äsken. Eli me ollaan ihan tavallisia, eli me ei tehdä mitään. Joku yrittää. Mitä on se paikka? Pysyykö sen? Ja sä... Tule sama. Seriffi on lähellä. Kyllä